saarille, eli Seutulan lentokenttä työmaalle. Mä lähdin tuolle suositulle matkalle ilman ulkomaan passia. Kun matkalipun sain lain puolesta oikein kabinettivaunussa ja adjutantinkin uniformussa ei ollut matkalla harmia. Mut perillä ei ollut laukun kantajaa, poistohotellista puhumattakaan. Päivälläkin jouduin pitään pyjamaa, ei ollut nimeä vaan kannoin numeroa 108. Kesälomalle Seutulaan, valtion täysi hoitolaan. Suomihan on suuri urheilumaa, siis kaikki terveydeksi kuokkimaan. Toiset juo lomallansa champagnea, minä vain teetä ja manikkaa. Toiset makaa puoleen päivän vuoteissaan, kun minä lähden.